Morjesta, morjens. Ootko ikinä törmännyt sellaiseen tilanteeseen, että seurakunnan keskellä yrittää tulla hämmennystä joko opillisissa asioissa tai ihan muuten vaan joukkoon tulee semmosia ihmisiä, jotka saa hämmennystä aikaan? No, onks tää uusi ilmiö? No, ei taida olla. Galattalaiskirjeessä luussa 2 jakeet 4-5 kertoo meille tästä aiheesta vähän lisää. Täällä sanotaan, että joukkoomme oli kuitenkin soluttautunut valeveljiä. He olivat hiipineet sisään vakoilemaan vapauttamme, joka meillä on Kristuksessa Jeesuksessa, jotta voisivat orjuuttaa meitä. Mutta me emme hetkeksikään alistuneet antamaan heille periksi, jotta evankeliumin totuus säilyisi. No, tässä kerrotaan tilanteesta tällaisista juutalaistaustaisista ihmisistä, jotka soluttautu kristittyjen joukkoon alkuseurakunnan aikana, ensimmäisen seurakunnan aikana, ja yritti saada sinne tämmöistä lakioppia kristittyjen keskuuteen ja sillä tavalla orjuuttamaan Jumalan kansaa, Jumalan seurakuntaa niin, että he voisivat elää siinä vapaudessa, jonka Kristuksen veri on heille lunastanut ristin työn kautta. No, maailmassa on tällaisia erilaisia esimerkkejä tuon jälkeenkin ollut, että seurakunnan keskelle tulee kaiken näköisiä valeveljiä ja valesiskoja myöskin. Ja heillä on ihan oma sääntökirjansa, heillä on ihan oma raamatun tulkintansa ja heillä on ihan oma elämäntapansa ja he puhailee mitä tahansa ja miten tahansa. Ja sitten jos heitä nuhtelee ja ojentaa, niin sitten on piru irti niin sanotusti. Ja valitettavasti näissä tämän päivän valeveljissä ja siskoissa suurimmalla osalla on kyse jostakin mielenterveysongelmasta ja ehkä monestakin sellaisesta. Ja he osaa pyöritellä asioita kyllä niin kuin monenlaiseen solmuun. Ja jos heidän annetaan vaikuttaa seurakunnan keskellä, niin he saa kyllä enempi ja vähempi sekaannusta aikaiseksi. Ja mä puhun nyt pitkällä kokemuksella, noin 15 vuoden kokemuksella siitä, mitä mä oon nähnyt seurakuntakentässä tapahtuvan. Ja jos näiden ihmisten annetaan siellä myllätä, niin on aina enemmän tai myöhemmin isompaa tai pienempää sotkua tiedossa. Tässä raamatun paikassa, vaikka tässä oli enempi tämmöisestä niin kuin hengellisestä periaatteesta ja hengellistä opista kyse, että haluttiin orjuuttaa vääränlaisen opin kautta, niin tässä apostoli Paavali sanoi, että mutta me emme hetkeksikään alistuneet antamaan heille periksi. Eli heille ei annettu tilaa, heidän ei annettu toimia. Ja sama tänä päivänä, meidän on pakko laittaa rajat näille ihmisille. Jumala rakastaa heitä, me rakastetaan heitä ja osoitetaan heille rakkautta. Ja rajat on myös sitä rakkauden osoittamista. Ei voi sallia sitä, että tällaiset ihmiset joko mielenterveyden ongelman turvin tai sen siivittämänä saa hallita ja sortaa ja sekoittaa seurakuntaa. Se ei ole oikein. Rakkauden nimissä, hyväksynnän nimissä ei ole lupa hämmentää, vaan näille täytyy tehdä rajat. Joko he ojentautuu Jumalan järjestykseen ja vastaanottaa Jumalan apua, vastaanottaa ehkä ammatillista apua, mutta seurakunta ei ole mikään leikkikerho, missä voi temmeltää miten huvittaa. Seurakuntaan kuuluu rajat ja rajat on rakkautta. Ehkä sullakin on kokemusta tällaisista asioista ja mä rohkaisen, että jos sä toimit seurakunnan keskellä ja sä näet tämmöistä hämmentävää toimintaa, niin puhu sun johtajien kanssa tai jos oot itse johtaja vastuuasemassa, niin oo asettamassa niitä rajoja. Se on paljon tärkeämpää kuin se, että annetaan suvaitsevaisuuden tai rakkauden nimissä tällaisten ihmisten tuhota seurakuntaa. Rajat kuuluu Kristuksen ruumiiseen ja se on aivan raamatullista laittaa ne. Oo siunattu tässä päivässä.